No morjens, morjens, morjens! Tervetuloa taas videosäkkiin, ja kyseessähän on Star Wars-viikko, ja kyseessähän on viimeinen osa alkuperäisestä trilogiasta. Kyllä, rakkaat katsojat, tänne asti ollaan jo päästy, ja nyt on perjantai, joten it's time to party! Ei vaiskaan, huomenna on vasta party! Siis huomenna on toi live-lähetys, eli silloin puhutaan näistä prequeleista, ja sitten puhutaan vähän näistä Disney-trilogioista. Te saatte vähän auttaa mua, koska mä en ole esimerkiksi tätä viimeistä nähnyt ollenkaan, tätä Rise of the Skywalkeria. Se on nyt jostain syystä jäänyt ehkä multa katsomatta, koska mä en ole mikään älytön Star Wars-fani ollut koskaan ollut. Mutta kuten olette huomannut, mähän on tähän asti vain kehunut niin kuin näitä elokuvia. Joten katsotaas nyt sitten mitä mä oon mieltä tästä Star Wars The Return of the Jedi, eli Jedin paluu suomeksi. Valitettavasti mulla ei ole nyt Jedin paluu VHS-versiota tästä, eli se multa puuttuu kokonaan tää isokoppainen siis, että jos siinä on isokoppainen suomalainen Jedin paluu, niin pistähän minulle viestiä, minä voin olla kiinnostunut ostamaan tämän kyseisen elokuvan, koska tarviihan sekin nyt olla kokoelma. Mutta tää video nyt tarvii ilman sitä pärjätä. Elokuva alkaa taas jälleen kerran suoraan siitä, mihin tää aikaisempi osa päättyi, eli Han Solo on syvä jäädyt. Ja sitten Jabba the Hutt on vienyt sen takaisin Tatooinella tällä jäädytettynä. Ja sitten prinsessa Leia ja toi 3CPO yrittää pelastaa sitä, mutta he epäonnistuvat ja prinsessa Leia joutuu vangituksi. Ja sitten paikalle saapuu Luke Skywalker ja hän pystyy ratkaisemaan tilanteen, vaikka aika täpärälle se kuitenkin menee, mutta ihan kelvollinen avaus action kohtaus tämä on, kyllä. Mä en kyllä oikein tajua tässä, kun mä kattelin. Mä heräs kyllä niin kuin vähän, aloin ihmettelemään, että minkä takia nää ei tullut samaa matkaa. Siis eikö tää Luke Skywalker ja prinsessa Leia tiennyt toistensa pelastusoperaatioista? Vai oliks tää jotenkin osa sitä operaatiota, ne meni eri aikaa? Mun mielestä ei kyllä, koska niin kuin mitä tahansa olisi voinut tapahtua siinä. Tiedätkö, niin kuin ne olisi voinut vaikka ampua prinsessa Leijaan sitten, mutta en mä tiedä. Mutta anyway, kuten vähän niin kuin James Bond-elokuvissa, tämä on niin kuin se niin kuin avauskohtaus, avaus-action-kohtaus, ja kyllähän se on aika vauhdikas. Tämä on jäänyt pienestä mulle mieleen, tämä Sarlaccin pit, missä on tämä hiekkahirviö, ja sinne niin kuin miehet lentää pää edellä kohti kuolemaansa. Olikohan mulla joku semmoinen vanha niin kuin sarjakuva-albumi tästä, missä oli tämä Sarlaccin pit, tai se on niin leffasta tehty sarjakuva, ja siinä niin kuin selitettiin paljon yksityiskohtaisemmin, että kun se niin kuin sulattaa ruokaansa, niin se kestää tuhansia vuosia tai jotain, että sit sä kidut koko sen ajan. Vai oliko se tässä leffassa? Mä en nyt yhtäkkiä muista, oliko se tässä ollenkaan. No, tässä on kuitenkin Jabba the Hutt, se iljettävä limanuljaska, ja se on jäänyt pienestä mulle mieleen. Ja se, mikä mua vitutti tosi paljon siinä Star Warsin, tässä special editiossa, tää on tosi special tää edition, kyllä, just näin. Niin se, että niinku Jabba the Hutt oli siinä, niinku, se oli alun perin oli kuvannut sen kohtauksen, ja se niinku ihmisnäyttelijä näytteli sitä, niin ei ollut vielä niinku miettinyt, että se voi olla tämmönen etanaa muistuttava läskikasa, niin sitten se oli vain kämäisesti tietokoneella pistetty siihen päälle, ja se skaala on aivan erilainen tässä, se on vitusti isompi tässä Jedin paluussa. Tässä se näyttää oikealta, siinä se näyttää vaan typerältä tietokoneefektiltä, ja sitä ei todellakaan niin kuin pitäisi pitää oikeana kohtauksena. En arvosta. Mutta alkukohtauksen jälkeen nämä sitten sankarit saapuvat tänne Rebel Baseen ja sitten jaetaankin tehtävät, että käy ilmi, että Imperiumilla onkin sitten uusi Death Star rakenteilla. Eli ennen kuin se pääsee toimintakykyiseksi, niin se pitää räjäyttää. Ja se on lähellä semmoisessa planeettaa kuin Endori ja se Endorin kuusta sitten niin kuin semmoinen suojakilpi tehdään tänne avaruuteen sen ympärille. Älä kysy, mikä tämä logiikka siinä taustalla on. Logiikka on se, että päästään Endorille ja sitten meillä on toinen action-kohtaus on siellä avaruudessa. Siinä oikeastaan tämä filmi onkin näin pähkinänkuoressa. Eli heti huomataan se, että tässä viimeisessä osassa on mun mielestä paljon vähemmän tapahtumapaikkoja. Eli meillä on Tatooine, sitten meillä on Endor ja sitten meillä on se avaruustaistelu siinä Death Starin liepeillä ja sitten meillä on ei mitään muuta. No siis Death Starin sisällymys tietysti, sitä sisäkuvat siellä.
sisäkohtaukset, niin se taistelujuttu siellä Luke Skywalker vastaan Darth Vader. Mutta siis tässä on mun mielestä ehkä Return of the Jedin suurin ongelma. Tää keksii hyvin vähän mitään uutta enää Star Warsin. Meillä on Tatooine, meillä on Jabba the Hutt, meillä on Death Star. Niin kuin, miksi pitää olla uusi Death Star? Eikö ne oikeasti keksinyt mitään muuta? Death Star ja Death Starin sisällä. Ja sitten meillä on avaruustaistelut. Ja oikeastaan ainoa asia, mitä tässä keksitään uutta, on tämä Endorin kuu. Ja se on varmaan niin kuin monen Star Wars-fanin kyllä niin kuin yksi niin kuin halveksituimmista asioista tässä niin kuin, alkuperäisessä trilogiassa. Evokit saa tämän porukan kiinni, siinä Han Solo ja Princess Leia ja Luke Skywalker ja 3CPO ja tämä robotti R2-D2, niin ja sitten ne niin kuin evokit luulee tätä 3CPOta jumalaksi. Ja sitten tämä filmi pysähtyy musta täysin niin kuin 10 minuutiksi. Niin kuin ihan dorkailuun. Mä en tiedä, mikä se motiivi sen taustalla on. Mä luulen, että siinä on varmaan vain ja ainoastaan se motiivi taustalla, että George Lucas on halunnut nämä söpöt, nämä evokit tähän. Että se on halunnut tehdä, tästähän tehtiin se spin-offi näistä evokeista. Ja sitten näistä tehtiin evokit-leluja. Ja nämä on nimenomaan lapsia varten suunniteltuja hahmoja. Ei rajuja, ei tota noin, niin mitenkään tällainen machoja, pelottavan näköisiä, vaan söpöjä pikku karvapalleroita, mutta muka kuitenkin niinku semmosia tiukkoja taistelijoita. Mun mielestä tämä olisi tehnyt tosi hyvää, jos se olisi leikattu. Sitä olisi leikattu about 10 minuuttia pois. Sieltä olisi kokonaan leikattu pois se, että ne luulee 3CPOta jumalaksi, ja se, että Luke Skywalker näyttää sen jonkun jeditempun, nostaa sen ylös. Niin kun mä mietin siinä, kun mä kattelin, että hetkinen, jos tämän kokonaan tämän jutun olisi ottanut pois, olisi leikattu suoraan siitä siihen, kun ne saa ne kiinni, tai ne on siellä verkossa, ja sitten on suoraan leikattu siihen, missä 3CPO selittää sitä avaruustaistelujuttua, ja se oli mun mielestä hauskaasti tehty, se on niin kuin, kuuluu niitä äänisampleja siinä, ja sitten se välillä sanoo jonkun nimen, ja sitten puhuu sitä evokkia, tällainen. Se on ihan nokkelasti tehty kohtaus, mutta niin kuin, mun mielestä se olisi tehnyt tosi hyvää siihen. No, mutta anyway, se oli yksi kohtaus, ja ei ne mun mielestä evokit ehkä sitten, no, kyllä ne vähän vituttaa. Ne hölmöilee siinä ja sekoilee tälläin, mutta niin kuin, joo. Mutta vastapainona tässä kuitenkin tällä Endorin kuussa, siellä on hienot metsämaisemat ja siellä on pari aika tiukkaa action set pieces ja varmasti monelle tulee ehkä ekana mieleen tästä Endorista ne leijuvat moottoripyörä takaa jo siellä mettässä. Se on hyvin tehty, mutta tässäkin on vähän ongelma. Siis se sama action-kohtaus tehdään 2 kertaa, että eikö yksi kerta riittänyt? Sitten meillä on näitä siistejä semmoisia valkkereita. Ne on vähän niin kuin niiden pikkuvelejä näiden ne Imperial Valkkerit sieltä jääplaneetta Hothista edellisestä elokuvasta, mutta ne on näitä tämmöisiä kaksijalkaisia, vähän niin kuin Ed 209. Tässä muuten Phil Tippett on tehnyt nämä stop motion efektit, eli Phil Tippett, joka on tehnyt myös tuohon Robocopiin nämä stop motionit. Jos ne näyttää tutulta, niin se ehkä johtuu siitä. No, sieltä taistellaan siellä Endorissa, ja tämä filmi niin kuin oikeastaan puolesta välistä on niin kuin yhtä pitkää lopputaistelua. Se on ihan perusteltua, onhan tässä kyseessä niin kuin kuitenkin trilogian loppuosa, joten siinä pitää olla vauhtia, rymistelyä loppuun koko rahan edestä kyllä. Myös sitten se iso ongelma siinä, että ollaan Death Starilla, siellä on Luke Skywalker vastaan Darth Vader, niin siis tämä sama taistelukohtaus on kuitenkin nähty about jo niin kuin Imperiumin vastaiskussa. Että tässä on ehkä pelattu aika varman päälle. Otettu niitä asioita, mitkä on ollut tosi suosittuja, ja tehdään ne niin kuin uudestaan. Ja mä en tiedä, onko ne sitten välttämättä kaikki edes paremmin tehtyjä. Okei, avaruustaistelut on aika näyttäviä. Huomaa, että niin kuin niillä on ollut taas vähän ehkä enemmän rahaa tehdä näitä trikkikuvia ja näitä. Ne näyttää tosi hyviltä. Ja sitten siellä on ne hyvän näköisiä nämä valkkerit, kun ne on siellä mettässä, ja ne on stop motionilla tehty, ja sitten sekin, kun se pamautetaan siihen ne puunpätkät räjäyttää sen yhden niistä, niin okei, siis se on pretty solid, kyllä. Ja kyllä tämä siis siinä mielessä on tässä tämmöistä niin kuin eeppisen taistelun tuntua kyllä, että ei tämä tunnu niin kuin rahastukselta ja ihan niin kuin, tiedätkö, niin kuin, vaan niin kuin rahan takia tehdä jatko-osalta. Se vielä sitten se epilogi siinä, niin kyllä siihen tulee semmoinen niin kuin, mun mielestä niin kuin semmoinen hyvä fiilis, että niin kuin, okei, kaverukset, ne voitti tämän pahan ja nyt niin kuin rauha alkaa. Ja okei, iso miinus sitten taas näistä special edition lisäyksistä. Siinä on taas siinä on se juhlimiskohtaus, että näytetään kun porukka juhlii ympäri niin kuin Empirea. Se on niin päälle liimatun näköinen oikeasti.
Ja siis ne on oikeasti alkuperäisen niin kuin trilogian katselijoille, ne on täysin irrallisia kohtauksia, kun meillä näytetään se on mun mielestä sen prikulin siinä jostain planeetaltaan se kaupunki. Semmoista paikkaa ei ole nähnyt missään näissä niin kuin alkuperäisen trilogian. Että jos sä alat katselemaan näitä pelkästään alkuperäisen trilogian kannalta, niin siis et sä tajua, että mitä nämä paikkoja. Ne on vain jotain kaupunkeja jossain, missä juhlitaan tätä samaa asiaa, ilotulitukset räjähtelee. Sikäli mikä mä oikein on ymmärtänyt siinä vanhassa versiossa, siinä ollaan vaan siellä tiedätkö, Endorissa ja siellä on nämä juhlat käynnissä, mikä on mun mielestä ihan riittävä, koska siellä meidän päähenkilöt on, eikä meidän varsinkaan pidä nähdä Obi-Wan Kenobi ja Joudan seurassa sitten vielä tätä, niin kuin, tätä vanhaa, tai sitä Hans Christensen, kuka näyttelee sitä Darth Vaderin näissä prequelissa, niin sitäkään ei kyllä tarvitse nähdä sellaisena niin kuin kangastuksena siinä. Se oli mun mielestä vaan niin kuin tosi noloa kyllä. Mä en muista, oliko tässä muuta lisäyksiä? Tässä ei kauheasti varmaan muuta Special Edition lisäystä tainnut olla noitten lisäksi. Mun oli pakko kuvata tämmönen insertti, koska mä editoin tota videoa. Mä pari päivää sitten kuvasin sen videon oikeesti, mutta mä täysin unohdin mainita tämän kamalan hirvittävän raiskaus uudelleen remaster lisätyn kohtaus. Siis tää Jabba the Huttin palatsissa, tai siellä, mikä se nyt onkaan, niin siellä linnassa tapahtuva tää tämmönen Jats-musiikkikohtaus, missä nää kaksi vitu CGI-kärpästä, Jats laulavaa kärpästä tehnyt sen musikaalinumero. Tää on paskin lisätty CGI-kohtaus. Hyi! Ja se on ärsyttävä, se on päällekäyvä. Ja siis se jos mikä erottuu näistä vitun kohtauksista niin hyvin kuin vaan voi olla totta. Ei jumalata. No, mä antaisin tähtiä tälle ehkä 3,5, mutta nyt oli hyvä päivä, niin mä annan tälle kuitenkin vielä 4 tähteä. Tää siis hyvä trilogia, sitoo hyvin kaikki loput ja tässä on eeppisyyden tuntua, tässä on niinku tämmöistä friendship-tuntua. Tässä on spirittiä kuitenkin. Tämä on sielukas elokuva kuitenkin. Toisin kuin ehkä eräät muut myöhemmin tehdyt elokuvat. Niin, että annetaan nyt, menkö nyt tämän kerran puutteineenkin ja silloin se vähän niin kuin kopioi aikaisemmista, kannibalisoi omaa trilogiaansa, niin menkö nyt sitten kuitenkin tällä kertaa näillä pisteillä, että 4 tähteä annetaan siitä. No, kuvan laatu sitten, että nämä on ollut kaikki tasasta laatua kyllä mun mielestä nämä 4K UHD, että ei mulla mitään valittamista kyllä ollut, mutta siis tämä on mun mielestä visuaalisesti vähän suppeempi elokuva kyllä kuin toi Empire Strikes Back, koska tässä ei ole mun mielestä niin paljon erilaisia paikkoja. Mutta sitten HDR on edelleenkin tuo hyvin esiin näistä avaruustaisteluista nämä niin kuin parhaat puolet ja hienosti niiden pienosmallien yksityiskohdat ja kaikki tosiaan näkyy selkeästi. Tumma on tummaa, valkoinen on valkoista, mä koko ajan sanon tätä mantraa, mutta hei, näin se on. Siis niin kuin, jos et sä oo 4K HDR:ää nähnyt kunnon näytöstä, niin siis se on semmoinen asia, mitä ei oikein voi selittää ennen kuin sä näet sen sitten. Että filmeille, jotka on kuvattu niin kuin 35 tai 70 millisellä filmeillä, niin siis tämä justiin HDR-käsittely tekee siitä sille niin kuin tosi hyvä. Ja siis niin kuin näissä uusissa filmeissä, mitkä on kuvattu digitaalisesti, niin se saattaa jopa tehdä hallaa. Nimittäin esimerkiksi nämä Marvel Super Hero -paskalajat, mitä uusia nyt on tehtykin, niin hyvin harvat niistä on oikeasti masteroitu niin kuin 4K:na. Eli siitä johtuen, että niin kuin tehosteet, erikoistehosteet, ne on helpompi rendata, kun ne tehdään CGI:n. Ne on helpompi ja kustannustehokkaampi rendata niin kuin 2K:na, eli siis Full HD-tarkkuudella about. Sen sijaan, että siitä tehtäisiin 4K, koska suurin osa maailman elokuvateatterista on 2K-projektoreita, joten ei ole mitään järkeä, tiedätkö, sun käyttää miljoonia lisää siihen, että sä rendaat niistä tuplasti tarkemmin. Kuvan laadullisesti mun mielestä ihan yhtä hyvä kuin aikaisemmakin, mutta siis tosiaan se itse leffa ei ole niin mielenkiintoinen, ainakaan kuin Empire, mutta niin kun antaisin siitä huolimatta kyllä täydet pisteet, koska kuten ne aikaisemmat, niin tämäkin, niin ei varmasti ole kotivideolla ikinä näyttänyt näin hyvältä, että niin kuin sitä on arvostettava kyllä tässä. Miinus tietysti sitten nämä päälle liimatut CGI-otokset, joita tässä oli mun mielestä valitettavan paljon. Ehdottomasti mä kaipaisin sitä, että niin kuin näissä olisi mahdollisuus katsoa myös se niin kuin ihan alkuperäinen teatteriversio sitten jo.
Kuulostaako tämä hyvältä? Kyllä kuulostaa. Siis tässä on varsinkin tämä massiivinen, tämä lopun taistelukohtaus siellä avaruudessa, niin siis ihan törkeen hyvältä kuulostaa. Ja siinä mä tykkään sitä kontrastissa siitä, että sitten mennään sinne hiljaisiin kohtauksiin sisälle sinne Death Stariin, missä tämä Emperor yrittää vikitellä Luke Skywalkeria sinne pimeyden puolelle, niin siinä niin kun tullaan lujasta äänestä, tullaan niin kun sinne hiljaisuuteen. Ja hei, by the way, tässä filmissä ja myös tuossa New Hopeissa, kun ollaan Death Starilla, niin mä en tiedä, onko moni siellä niinku ruudun toisella puolella huomannut sitä, mutta niinku Death Starin ilmanvaihtokanava on täsmälleen sama äänisample kuin Alienissa on. Kyllä. Joo, Alienin se... Niin se on varmasti Alien otettu, niinku, koska Star Wars on vanhempi filmi, niin se on otettu sama äänisample tässä Star Warsista Alieni, koska olihan molemmat oli 20th Century Foxin filmejä, että ne on käyttänyt sitä samaa ääniefektiä. Ja tässä se on siellä uudella Death Starilla, mikä on tossa, niin siellä on ihan samanlainen ääni, ja mä olin sillä, että jee, niin kuin hyvä, että täällä on Alienin ilmanvaihtokanava. Voisikohan kuvitella, että periaatteessa jossain vaiheessa, jossain määrin niin kuin Alien ja Star Wars sijoittu johonkin samaan universumiin, ainakin näin ilmanvaihdollisesti, niin se ehkä kenties näin on. Kuulostaa hyvältä, edelleen dialogi kuulostaa selvältä, ja sitten niin kuin nämä kaikki nämä Emperorin salmat ja avaruustaistelut ja Endorin nämä räjähtelevät Volkerit ja nämä kaikki, niin ei mulla ei ole yhtään mitään valittamista. Yksi hassu juttu siinä on, niin kuin mä huomasin tässä, kun mä kattelin, niin samaa semmoista kuolin ääniefektiä on käytetty monta kertaa. Mä en tiedä, onko se tarkoituksella, onko se joku inside joke, mutta se on se jotain ammutaan laserinen, kuuluu muutaman kerran ihan sama ääni. Ja se oli vielä siinä, kun se lentää sen Sarlakin kitaan, niin se oli huutaa sillä lailla, mutta hei, nyt mennään ehkä vähän niin kuin trivia-tietoon, että niin kuin joo. Kuulostaa hyvältä, näin niin kuin lyhyesti sanottuna, kyllä kuulostaa. Ja tästä mä ihan täsmälleen samat sanat voin sanoa kuin aikaisemmistakin noista Star Wars 4K UHD-levyn extraista. Jälleen kerran tämmöistä sillisalaatti-tyylistä matskua, haatsatteluja sieltä täältä, collection, missä näytetään kaikkia näitä proppeja ja näin, ja niin tietyistä kohtauksista puhutaan niin kuin yksityiskohtaisesti, miten se on toteutettu. Siis ne on kaikki ihan kiinnostavia kyllä, mutta niin kuin ei ole mitään semmoista niin kuin yhtä niin kuin semmoista kiinteitä dokumenttia, mikä niin kuin johdattaisi sitä. Ja mua kiinnostaisi, että minkälainen pre-production tässä olisi ollut, niin kuin kaikkea tämmöistä niin kuin että miten ne valmistautu tähän, miten ne niin kuin jälkityösti, oliko niillä enemmän aikaa, paljon tällainen budjetti oli ollut, siis kaikkea tämmöistä kiinnostaa, mutta me ei näistä Disney-levyissä ei saada sitten niin kuin mitään tämmöistä niin kuin, semmoista johdonmukaisesti etenevää dokumenttia. Ei nyt ole niin kauhean häppöset, mutta edelleen siis parempi kuin ei mitään, mutta niin kuin, ei todellakaan mitään niin kuin välttämättä kotio kerrottavaa niistä hirveämmin. No, sitten kansi. Tässähän on meillä taas, niin kuin on tosiaan kolme levyä. UHD-levy pitää sisällä leffan, Blu-ray-levy pitää sisällä leffa ja kommenttiraidat, ja sitten meillä on tosiaan extra-levy on erikseen. Ja oho, tää lähti tää tray irti tästä. Mutta kansitaide meillä on tässä on tämmönen, ei ole alkuperäistä kansitaidetta, mutta ihan hyvällä maulla tehtyä kansitaidetta on tässä. Ja meillä on tämmönen vihreä sävy tässä, eli... tässä oli Imperiumin vastaisku oli tossa, siinä on tämmönen sininen sävy ja sit meillä oli vielä tää alkuperäinen filmi ja tässä on tämmönen vähän turkoosin värine, että kyllä nämä mun mielestä muodostaa ihan passelin kokonaisuuden. Kyllähän nämä hyvältä yhdenmukaiselta setiltä hyllyssä näyttää, että ei siinä sen kummempaa valittamista oo. Ja kuten tästä näkyy, niin kannet on mun mielestä ihan tyylikkäästi saman tyylisiä ja linjassa toistensa kanssa, että niin kuin ei mulla mitään sen suurempaa valittamista tästä kansi art designista. No, tietysti niin tosiaan slipari puuttuu ja takakansi on taas potaskaa täynnä niin kuin ohjeita, miten Blu-ray 4K-levyä käytetään, kaiken näistä tuotemerkkiä, logoa, ikärajapalloa. Eli niin kuin periaatteessa niin kuin 60% tästä takakansin tilasta niin kuin menee kaikkea ihan turhaan paskaa. Tässä ei olisi vaivauduttu pistää mitään kuvaa tästä leffasta, toisin kuin näissä oli joku stilli näissä aikaisemmissa osassa. No okei, no joo, mutta mitä tämä niin kuin esittää tässä? Mikä toi? Niin toi on se
ton Jabba the Huttin se alus siinä, mutta niinku, joo, jos et sä ole leffaa nähnyt, et sä tajua mikä toi on. Mutta hei, tää on tää uudenlainen trendi, joten minkäs teet, että niinku, tän kanssa on vaan elettävänä. Ja siis se täytyy tosiaan blussana sanoa, että niinku, tää on aika halpa, aika edullinen. Esimerkiksi Discshopissa mä ostin nää 14.95 kappale, että niinku, sinänsä uudesta niinku, vastajulkaistusta filmistä, niin tää ei oo mikään kamalan korkea hinta kuitenkaan, että niin kuin. Kyllä, yhteenvetona voin sanoa, että samat sanat kuin aikaisemminkin, että tämä on päivittämisen arvoinen julkaisu sinulle, jolla on 4K Ultra HD -televisio ja soitin sitä varten sekä mahdollisesti Dolby Atmos äänen toisto, koska tässä kaikki tekninen toteutus on huikeasti komiampaa kuin missään tahansa kotivideo aikaisemmassa julkaisuissa, että niin kuin menihän ostoksille, jos sinä haluat päivittää tämän, mutta jos sulla on Blu-ray-levy jo ja sulla ei ole näitä edellä mainittuja laitteita, niin mä veikkaan, että tämä ei välttämättä tuo sinulle kyllä yhtään mitään uutta, ellei sä sitten tietysti aio hankkia jossain vaiheessa 4K Ultra HD-laitteita. Tämä on sikäli, niin kuin, sä voit pistää tämän valmiiksi jo hyllyyn sitten, mutta nämä nyt tuskin myy loppuun ihan heti, että niin kuin, eiköhän tämä ole niin kuin hyvin stokkia kyllä jäljellä, näitä otetaan varmasti lisää painoksia, ja koska tässä ei ole mitään suomenkielistä kantaa, niin en mä usko, että tässä tulee mitään toisenlaista ei-skandinkielistäkään kantaa. Mä en tiedä, mitä mä yritän selittää tuolla, mutta koska niin kuin aikaisemmin tuli näitä suomenkielisiä kansia, niin nehän on out of print, ne suomenkieliset kannet, niin tässä ei ole semmoista pelkoa sitten, että tää on jo se halvin mahdollinen versio, että kannattaako sitä valmiiksi hyllyyn ostaa, että mietipä sitä, kun teet ostopäätöstä. Mutta tässä oli Videospacein Star Wars-viikon arvosteluosuudet. Toivottavasti te olette nauttineet näistä. Ja toivottavasti tämä kertoi teille ehkä jotain uutta näistä, varsinkin näistä 4K UHD-julkaisuista. Ja mä en ole tollakaan mikään Star Wars-fani, joten niin kuin, suokaa anteeksi, jos mulla tuli joitain asiavirheitä ja selitin jotain, jätin jotain oleellista sanomatta. Mutta pistä mulle kommentteihin, hei, haluatteko te lisää kuulla 4K Ultra HD-arvosteluja? Ja ootteko te itse innostuneita Star Warsista ja niiden 4K Ultra HD-julkaisuista. Ja jos on joku mielessä semmonen 4K Ultra HD, mistä mä voisin tehdä jonkun jutun, esimerkiksi tappaja hai tai jotain semmoista, niin pistäkää toiveita sinne kommenttikenttään, jos haluatte. Ja muistakaa aina, painakaa sitä tykkäysnappia, ja jos ette ole vielä tilannut kanavaa, niin kannattaa painaa sitä sinne tilaa-nappia. Kato myös sinne liittymisedut sieltä liittymisnapin takaa, jos siellä on jotain semmoista, mikä sinua kiinnostaa, niin ehkä kannattaa pistää se korvan takaa tai tehdä heti liittymispäätös sinne, koska täältä kanavalta tulee kaiken näköistä videoihin liittyvää potaskaa ja jaarittelua ja kaikkea muutakin hölmöläisten hommia. Ja muistakaa tulla huomenna sitten lauantaina live-lähetyksen Star Wars Live. Puhutaan vähän prequeleista ja puhutaan vähän Disney-trilogista ja pelataan pari peliä. Niin, tämmösiä tässä. Ai että, kiitoksia kaikille katsojille erittäin paljon. Ja sitten vielä teille loppumusiikki, joka on tekijänoikeus vapaata hyräilyä. Yeah!